Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. No niin, näitä kalluppeja sitten, presidenttikalluppeja, nehän niissä siinä mielessä ne on vähän harhaanjohtavia, että kun ei ole vielä edes presidenttiehdokkaita, oliko se nyt Jallisko, se on nyt ainut, joka on ilmoittautunut presidenttiehdokkaaksi, mutta joka tapauksessa ei ole niitä ilmoitettu eikä puolueet valinneet. Ne on kuitenkin poliittista asiaa. Näiden ehdokkaiden valinta. Ja näin ollen niin se lopulliset voimasuhteet ja ketä valitaan ja kuka saa mitäkin ääniä, sehän vasta selviää silloin, kun poliittiset puolueet asettaa omat ehdokkaansa siihen presidenttivaaliin. No, meillä on ollut jo pitemmän aikaa, että oikeastaan nousujohtoisesti tai suunnitelmallisesti vaikuttanut sen, että Mika Aaltola eri tavoin on pyritty nostamaan meidän ulkopolitiikan johtajaksi. Ja se alkoi sillä, että hänet häikäilemättömästi ohitettiin jo kaksi kertaa valittu ehdokas ulkopoliittisen instituutin johtoon. Ja häikäilemättömästi sitten René Nykberg myöntääkin, Mika Aaltola sinne sitten runnottiin vastoin edellistä. Häntä ei suositellut siis löytynyt suosittelijoita ollenkaan, eikä edellinen ulkopoliittisen instituutin johtaja Tiilikainen esimerkiksi suositellut ollenkaan Mika Aaltolaa. Mika Aaltolasta vaikuttaa siltä, että hän on siellä Yhdysvalloissa, Kolumbian yliopistossa suorittanut tämmöisen psykologian kandidaatin tutkinnon ja sitten Suomessa myöhemmin sitten väitellyt tohtoriksikin. Mutta ei psykologiasta, vaan yhteiskuntatieteistä. Joka tapauksessa hänen tämäkin on rahoitettu kuulema veronmaksajan varoin, niin hän sanoi. Eli ilmeisesti suunnitelma on ollut hyvin pitkäkantainen, eli häntä on suunniteltu juuri tämmöisen johtopaikkaan ja mahdollisesti Suomen tasavallan presidentiksi. Ja hänellä varmasti on sinne epädemokraattiseen puolueeseen hyvin läheiset suhteet, jossa hän on siellä Kolumbian yliopistossakin opiskellut. Ja varmasti hän on, sanotaanko, CIA:n ja nykyisen amerikkalaisen hallinnon tämmöinen suosikkiehdokas, voisi kuvitella. Ja ehkä Pekka Toveri olisi toinen tällainen, mutta Pekka Toveri nyt ei näissä kyselyissä ole vielä kovin korkea. Mutta Mika Aaltolan toimintaa, jos katsotte juttuja, kaiken Turkin matkaa, mitä tahansa toimintaa ja lausuntoja, että hän esiintyy jo ulkopoliittisen Suomen ulkopolitiikan johtajana. Hän antaa lausuntoja ikään kuin koko Suomen ulkopoliittisen johdon puolesta. Hänen ammattitaitonsa ei ainakaan pitäisi ketään vakuuttaa, hän ei ole sotilasasioista perillä, hän ei ole näistä uskonnollisista asioista, jotka liittyy Turkkiin ja tämmöiseen, hän ei ole globalisaatioon, hän kannattaa globalisaatiota, hän ajaa tätä EU:n keskitettyä vallan kasvua, siis ylipäänsä kun uudestaan 2017 perustettiin tämä ulkopoliittinen instituutti, siinä oli keskeisenä sosiodemokraatit vaikuttamassa sen perustamiseen, mutta oli siinä muitakin puolueita mukana. Mutta joka tapauksessa sen idea, siinä oli kokoomuskin jossain määrin mukana, sen idea oli se, että vahvistetaan tätä EU:n asemaa. Eli ulkopoliittinen instituutti propagoi EU:n merkitystä ja sen aseman vahvistamista. Ja sen takia, kun oli kaikki vähän tätä EU-kannattajien suuntautuneita tutkijoita, oli vaikea niille ruveta nyt tätä Ukrainan sotaa sitten kommentoimaan. Ja sitten sinne on otettu lisää. Ilmeisesti Pekka Toverikin otettiin jossakin vaiheessa, mutta joka tapauksessa siis tämä on tämmöinen veronmaksajalle, niin kuin joku sanoo verenmaksajille, mutta veronmaksajien rahoilla ylläpidettävä propagandakoneisto, jonka tarkoituksena on nyt propagoida tätä EU:ta ja tietysti myöskin amerikkalaisuutta ja sen merkitystä, nimenomaan epädemokraattisen puolueen näkökulmasta tehdä Suomesta tämmöinen
vasalli valtio EU:lle ja Amerikalle. Ja sitten tämä Mika Aaltola yritetään väkisin järjestää johonkin tärkeään paikkaan. Politiikkaan hän ei suoranaisesti ole, vaikka hän tätä vihreätä siskoansa oli tukemassa. Mutta joka tapauksessa mä uskon, että Mika Aaltola on semmoinen, joka voi luikahtaa minne vaan. Ei hänellä varmasti ole mitään moraaliseettisiä esteitä ajaa vain häikäilemättömästi omaa etuaan. Ja nyt Mika Aaltola on kuitenkin sitten ollut näissä gallupeissa kohtuullisen tai hyvin pärjännyt ulkopuolisena nimenä, mutta se on kuitenkin kaikki selvästi suunniteltua, että ihmiset lukee lehdestä ja kuuntelee hänen esityksiään, siis sen hänen varsinaisia esityksiään siellä on muutama sata vaan kuunnellut, ei niitä ole kiinnostunut, mutta silloin kun media nostaa hänet johonkin, niin sitten saadaan kymmeniä tuhansia katsojaa. Eli tämähän on hyvin tarkkaan mietitty, ketä mediassa pääsee esille. Sen takia some on jotain siinä mielessä tärkeää, että siellä pääsee muutkin esille kuin nämä suosikit, tai jotka on poliittisen tarkoitusmukaishakuisuuden perusteella sinne julkisuuteen valittu. Nyt Mika Aaltola on kieltäytynyt tästä presidenttiehdokkuudesta, koska hän ei ole siis minkään puolueen ehdokkaaksi ainakaan ilmoittautunut. Ja nyt tietysti tilannehan on se, että monilla puolueilla on itse asiassa ongelma, että kuka olisi heidän ehdokkaansa. Ja tilanne on siinä mielessä hankala, että keskustapuolueen tämä Olli Rehn on pudonnut näissä kannatuslukemissaan selvästi. Ja hän on sitten vähän vanhan puolueen henkilö ja häntä on sopivasti media päättänyt hänet niin kuin nuijia. Eli sieltä on tullut eri toimittajien juttuja, kuinka hän on vanhanaikainen ja kuinka tavallaan keskuspankki on osittain syypää näihin korko- ja muihin ongelmiin ja tämmöisiin. Kyllä se kaikki on tietysti Olli Rehnin pisteitä laskenut. Pekka Haavisto on tietysti, hänellä on tämmöistä nuorta ja naiskannatusta kovasti. Pekkahan on siis tämmöinen täysin, sanotaanko, teennäinen esiintyjä. Siis kyllä jokainen ymmärtää, että Pekka Haavisto ei ihmisenä ole sellainen, mitä hän esiintyy. Ja siitähän on, hän on skandaaleja aiheuttanut, mutta kun on kaikki peitelty, hänhän selvästi toimi väärin siellä ulkoministeriössä laittoa. No joo, muistatte, että sellaista hän teki, joka normaalisti hän olisi joutunut pois siitä ulkoministerin pestistä. Mutta hallituksen edustajien äänen hänet sitten vapautettiin, ja kun ei meillä ole näköjään oikeuskanslerista yhtään mihinkään, niin oikeuskanslerikaan ei sitten puuttunut, taisi tulla huomautus. Joka tapauksessa niin Pekka Haavistoa sitten yritetään tähän presidenttipeliin. Ja nyt hän on sitten, niin kuin, sehän on ihan ilmiö, koska hän edustaa tämmöisiä, vaikka hän on jo ihan iäkäs mies, suhteellisen iäkäs mies, ei hän ole enää nuori, niin hän edustaa tämmöistä niin kuin radikaalia, erilaista maailmankuvaa. Vaikka hän esiintyy tällä tavalla, mutta kun hän esittää tätä vihreätä ja hänen oma taustansa sitten, se niin kuin puhuttelee nuoria ja jostakin syystä naisia myöskin. Niin tässä on tietysti se, että siellä on Alexander Stubb esimerkiksi, joka on, sanotaanko, liberaali, siis tässä ilmeisesti yritetään saada ääriliberaaleja, koska se trendi nyt Suomessa on, niin Alexander Stubb voisi nousta ehdokkaaksi, vastaehdokkaaksi, ja sitten Pekka Haavistolle ja Olli Rehnille, mutta sitten mikä olisi paikka, kun ei oikein, sosiaalidemokraateilla ei oikeastaan ole järkevää, Sanna Marinia eritetään, mutta hän on ilmeisesti kieltäytynyt, ja Sanna Marin kieltäytyy sen takia, että hän pelkää häviävänsä Pekka Haavistolle. Ja
näin ollen tilanne on SDP:n kannalta vähän hankala. Ja tietysti yksi mahdollisuus olisi valita sitten tämä Mika Aaltola SDP:n ehdokkaaksi tai sitten valitsijayhdistys tai jotain muuta. Joka tapauksessa niin tämä kieltäytyminen, mitä Mika Aaltola on harrastanut, niin ei sitä kyllä kukaan oikein vakavasti ottanut, ei lehdistökään, vaan koko ajan on jäänyt semmoinen kuva, että hän vaan tunnustelee tätä tilannetta, että voisiko hän ryhtyä presidenttiehdokkaaksi. Ja nyt sitten hän on twiitin julkaissut tässä tiistai-aamuna. Eli tässä twiitissä on tällainen teksti, eli tänä aamuna. Kannustavan sitkeä on kannatukseni presidenttikyselyissä, vaikka olen sanonut käytännöllisen ei moneen kertaan todennut. Se perustuu siihen, että puolueiden ulkopuolelta asia käytännössä mahdotonta, Aaltola kirjoittaa, mutta sitä ei jatkaa. Pitäisikö harkita asiaa syksymmällä uudelleen, jos kannatus säilyy? Eli hän odottaa nyt näiden, varmaan kulisseissa hän on käynyt neuvotteluja eri poliittisten ryhmienkin kanssa. Mä en usko, että hänellä on mitään sellaista ideologiaa, kun hän kerran osa, siis amerikkalaisen demokraattisen puolueen ideahan on se, että kun hän vaan valtaan pääsee, niin kannattaa ihan mitä vaan, paitsi kunnollisia perusarvoja. Mutta kun Mika Aaltola on pohjustanut tämän tämmöisen kansallis-nationalistisen globalismin puolesta, hänen juttunsa on selkeästi rakennettu sillä tavalla, että hän muistelee Suomen näitä historian tapahtumia ja tavallaan niin kuin suuruuden asioita, siis sellaisia, missä suomalaiset on ollut yhtenäisiä ja voimakkaita, ja tavallaan salaa sen voimakkaan globalismin, joka hänellä siellä takana on. Eli hän yrittää kalastella kaikkia mahdollisia ääniä. Aika näyttää sitten, asettuuko hän ehdolle ja mitä tässä presidenttihommassa tapahtuu. Mutta siltä se näyttää, että ei tässä todennäköisesti ehdokkaat ovat sellaisia, jotka eivät ole ainakaan kovin konservatiiveja, jotka siellä loppumetreillä ovat pelissä. Eli Suomi yhä enemmän tulee tämmöiseksi, sanotaanko, vihervasemmiston tai paremminkin tämän epädemokraattisen puolueen ideologian jatkeeksi. Sehän sopii, että meillä on joku presidentti, joka on tavallaan tämmöinen nukke-presidentti, jolla ei ole hirveästi valtuuksiakaan, mutta joka on yhteydessä sitten Yhdysvaltain tiettyyn poliittiseen ryhmään. Mutta sitten se onkin ongelma, ajatelkaa, jos 2 vuoden kuluttua tai vajaan käykin niin, että republikaanipresidentti tulee, niin siinä onkin sitten mielenkiintoinen kuvio. Ja sitä tietysti meidän media ja poliitikotkin on ihan peloissaan, että mitä siitä sitten seuraisi. Mutta ainakaan aikaisemmin siitä ei ole mitenkään kauheata seurannutkaan. Aika näyttää tämä presidenttipeli. Sitä on pelattu kyllä. Mika Aaltola on pelannut sitä. Se jo pelkästään ulkopoliittisen instituutin johtajaksi nimeäminen. René Nyberg oli siinä mukana, niin kyllä siinä on tämä presidenttipeli ollut jo alun perin. Ja sen takia Mika Aaltola häikäilemättömästi syrjäytti tämän, joka jo siihen 2 kertaa valittiin. Se on vähän sama kuin Kiuru niin junaili niin, että kun se henkilö, jonka piti tulla, joka olisi kannattanut Antti Lindmania, niin se estettiin hänen tulo ja hänen tilalleen tuli sitten tämän Sanna Marinin kannattaja. Ja näin yhdellä äänellä Sanna Marinista tuli sitten puheenjohtaja. Ajatelkaa, miten häikäilemätöntä peliä tämä on. Tämä on sitä, kun eräs muinainen poliitikko sanoo, pelin politiikkaa. Mutta se on todellisuutta. Ihmiset ja
politiikka, niin se on paljon, sanotaanko, syvältä mädempää kuin sitä tulee ajatelleeksikaan. Kysymys on ei välttämättä yhteisten asioiden hoidosta, vaan omien henkilökohtaisten intressien toteuttamisesta. Ja sen takia me elämme taas haasteen aikoja. Mutta meidän ihmisten täytyy kyllä omaa elämäänsä suunnitella niistä lähtökohtaista, mitä meillä on. Me emme voi mennä sen mukaan, mitä niin sanotusti valtiot ja valtion kehitys on. Jos se menee huonoon suuntaan, niin silloin meidän täytyy omassa elämässä pyrkiä elämään toisella tavalla. Toteuttaa sitä kutsua, kutsumusta, näkemystä, mikä meillä henkilökohtaisesti on. Ja se kaikki lähtee siitä, että me säilytämme itsenäisen ajattelun. Me emme anna sitä itsenäistä ajattelua pois. Kiitos teille oikein paljon ja jos haluatte minun kanssa tosiaan miettiä näitä asioita, älkää epäröikö, tilatkaa kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa, minä peukutan teille. Tykkääminen, tilaaminen ja tämän kannattaminen. Niin se tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi. Ihmiset tosissaan rupeaisi miettimään, että mistä tässä presidentti-instituutiossa on kysymys. Se valta, suuruus on vähentynyt, mutta haluammeko, että meillä on joku tämmöinen vasallipresidentti, joka edustaa jotain itse asiassa toisen maan poliittista ryhmää. Se on aika mielenkiintoinen tilanne. Pitäisikö meillä säilyä oikea itsenäisyys? Pitäisikö meillä olla oikea itsenäinen presidentti? Kiitos teille paljon ja jatketaan. Hei hei!